Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirteohjelma ja tervetuloa seuraamaan Halpaa tavaraa Kiinasta sarjan 8 jaksoa 9. Ja tässä tämän kauden aikana niin mikään muuhan ei ole ollut säännöllistä muu kuin se, että mikään ei ole säännöllistä. Kasvitkin tässä vaihtuu niin kuin nopeammin, kun sienet poimitaan syksyllä. Nyt nämä tämän kauden 8-2 viimeistä videota niin tulee olemaan jotain ihan muuta, mitä mä oon ajatellut, että nämä viimeiset videot olisi, mutta kun näitä nyt ei kauheasti voida odottaa enää, koska nämä sopii niin tähän jouluun. Nimenomaan jouluun. Tässähän sitä ollaan kohtaa maaliskuun. Niin RGB-valoja on pyydetty. Niin nyt ensimmäisenä otetaan niin halvalla, kun saadaan vaan RGB-valo. Ja sitten ensi jaksossa, joka on sitten kauden 8 viimeinen jakso, niin siihen otetaan semmoinen RGB-valo, joka on vähän jopa maksaa. Mutta ideana sitten, että kuitenkin se on paljon halvempi kuin mistään Suomesta ostettu, niin sitten auttaako se, että laittaa vähän lisää rahaa näihin valoihin, niin tuoko se sitten kamalasti laatueroa. Mutta tämän viikkoinen jakso on nyt sitten tämä mahdollisimman halpa RGB-valo. Ja toiseksi viimeinen tuote saapuu tässä. Eli haluttiin RGB-nauhaa, niin minähän pistin sitten huumorilla sen, ja tämä on halvin RGB-valonauha, mitä eBaystä löytyy. Ja siltä vähän näyttääkin. Avataan saman tien pussi. Ja siis tuotteen nimihän on vaan joku RGB-package, ei tässä oikein mitään muuta nimeä. Ja USB joholla, niin se on siis tietenkin halvin, siis USBista virranottava RGB-nauha. Ja nopeimmat varmaan huomaavat siinä, että mä oon ihan puhasta vannabi-kuparia, ja virta tosiaan kulkee tätä johtoa pitkin. Eli kosket johtoon, kun tässä kulkee virta, niin se virtahan tulee sun läpi. No eipä hätää 5 volttia ottaa, että eipä sitä tärskyä itselleen saa, mutta vähän semmonen niin epämiellyttävä ratkaisu. Älä vaan mitään vettä tohon laita ainakaan. Et ihan täyttä paljasta johtoa siinä, niin en tiedä siis mihin tämmöisen, jonnekin missä kukaan ei koske ja mihin ei mikään kosteus pääse hyllyn yläreunaa, niin sinne tällainen ehkä voi olla ihan ok. Ja avataan tosta, ja tosiaan alle 3 euroa on tämän halvimman USB:llä toimivan RGB-valon hinta. Niin kuin pelkään, että tämä katkee tähän näin, kun mä lähden käyttämään tätä. Pitäisikö mun eka pistää se päälle tässä nipussa vai? Ja tehdään silleen, me laitetaan se päälle ennen kuin me lähden purkaamaan sitä sen enempää. Ja kumppanina tässä toimii meillä tämä 30-300 000 mAh varavirtalähde. Toivon mukaan mä muistan ladata tämän sitten viime videon, milloin liekään syksyllä ollut. Ja siinä huomaatteko, miten niin kuin siis uskomattoman nätiltä näyttää. No niin, kokeillaan nyt silleen, että syötetään siihen virtaakin. Okei, tämä olisi voinut näyttää paljon kamalammaltakin. Tähän itse asiassa näyttää tosi hyvältä. Siis niin kun, ja tosi hassua tuntuu nyt pitää siis kiinni tästä, että en tykkäisi yhtään pitää kiinni, mutta okei, toimii sika nätit värit. Mitään ei, jos ei voi säätää mitään. Ja onhan se RGB, eli sieltä löytyy red, blue, green. Ja on tässä sitten valkoinenkin vielä jostain kumman syystä. RGB-sanan käsitys nähtävästi laajenee tässä, eikä muuta kerrottu mitään siitä. Mutta joo, on niin kuin nätin näköinen. Mutta on tämä nyt sen verran niin kuin värikäs, että en mä tämä sopii jouluun, talveen, ei tätä oikein mihinkään muuhun voi niin kuin laittaa. Saat olla aika hauskan persoonallisuuden omaava henkilö, jos tämmöistä käytät niin kuin ympäri vuoden tämmöistä väriskaalaa. Tosi halpa rakenne, että mä siis veikkaan, että jos mä vaan tässä taittaisin, niin katkeisi. Kokeillaan taittaa toisesta päästä. Niin, no nyt mä taitoin se ihan lyttyyn tuossa kohtaa. Mut joo, eihän se tietenkään katkee siitä se virta, koska tää koko johtohan on sitä virran syöttöä. Mun pitäisi katkaista tää johto.
niin sitten se lakkaisi syöttämään sitä virtaa. Joo, mennäänpä sitten katsomaan tuonne pimeään huoneeseen vielä, että miltä tämä näyttää pimeässä. Eipä tässä oikeastaan muuta olekaan sitä arvosteltavaa. No niin, sitten mitään teette nää. Sytytetäänpäs ledit. Niin, myönnettäköön siis, että joulu on taas, ei se kyllä ihan vielä ole, mutta tota ideana jo, että jouluna niinku god damn it, kun olisi niinku hieno ollut. Mutta kun eipähän vaan kerennyt jouluksi sitten tätä tekemään. Ja varsinkin, mikä tässä tekee tosi hienon, niin kattokaapa noita. Sehän näyttää aivan kuin se olisi niinku ilmassa tuolla. Niin tosi niin kuin coolin näköinen. Laatu on, no periaatteessa siis niin kuin fine, sehän voi, niin kuin mä taitoin se ihan lyttyyn, niin kuin joku muu johtohan vain katkennut siinä. Tää on ton kaikki tota wannabe-kuparia, niin kyllä se kestää. Ei se niin kuin roikotusta kestä, mutta että taittamista niin ihan hyvin. Jouluksi tosiaan, mikä jottei, aivan varmasti alle 3 euron väärti. Mihinkään muuhun, niin en itse ainakaan laittaa. Taisi. Kaunista kuin mikäkin kyllä. Ei siinä. Otetaan sitten ensi jaksossa niin semmonen valonauha, jota mahdollisesti voisi käyttää muullonkin kuin vaan jouluna. Tai toki ihmeessä, kertokaa jos ootte sieltä, että jes mä haluun ton mun tietokoneen näytön ympärille 247. Niin let me know ja laittakaa kuvia, niin lupaan laittaa ne kuvat sitten ensi viikkoisen videoon mukaan. Siitä, jos joku näitä tämmöisiä virityksiä tekee, tai jos tietenkin tilaa joskus muulla, niin lupaan koska tahansa laittaa sitten, kun tulee näitä kuvia, niin mukaan, jos joku näitä virittää johonkin muuhun järkevään käyttöön. Mutta sitten ensi jaksossa, kauden päätösjaksossa, niin katsotaan toista valonauhaa, vähän ehkä monipuolisempaa. Siinä oli tämänkertainen video. Mitä pidit siitä? Muista painaa peukkua ylöspäin, jos pidit siitä, tai peukkua alaspäin, jos et pitänyt siitä. Muista, että voit myös aina kommentoida, mistä pidit videossa tai mistä et pitänyt videossa, tai jos itselläsi on ollut jotain vastaavanlaisia tuotteita käytössä, tai pidit tätä tuotetta erityisen mielenkiintoisena. Ja kommentoiminen kannattaa, sillä jokaisesta jaksosta niin pääsee aina yksi kommentti seuraavan jakson alkuun näkyviin, ja jos sinä saat 5 omaa kommenttiasi näkymään videon alussa, niin saat itsellesi palkinnoksi sankarit mitalliin, ja meillä on näitä mitalleita aina pronssisesta timanttiseen, ja tämä tulee maksutta sinulle postitse toimitettuna. Jos olet uusi katsoja ja pidit tästä videosta ja haluaisit nähdä lisää tämän kaltaisia videoita, niin muista tilata tämä kanava. Videon kuvauksesta löytyy linkit Facebookiin ja Twitteriin, ja jos itse yhtään käytät näitä palveluita ja sisältöni kiinnostaa, niin muista käy toki tilaamassa ne myös siellä. Linkki Discordiin löytyy myös kuvauksesta, siellä voidaan käydä keskusteluja videoiden ulkopuolella. Kiitoksia kuitenkin tämän videon katsomisesta ja näkemiin! Hei, sehän tässä unohtui. Tästä minun yläpuoleltani voit katsoa viimeisimmän videon ja tästä minun vierestäni voit katsoa Halpaa tavaraa Kiinasta -sarjan kaikki jaksot. Ja tuosta voit tilata kanavan. Ja tästä voit katsoa YouTuben juuri sinulle suosittelemaa videota.